Hei työnantaja! Tiesitkö, että sinulle tarkoitetut TE-palvelut hoituvat kätevästi verkossa? Yrityksen ja työnantajan oma asiointipalvelu kokoaa yhteen kaikki yrityksille ja työnantajille tarkoitetut TE-palvelut, jotka voi hoitaa verkossa. Pääset kirjautumaan palveluun verottajalta saatavalla katso-tunnisteella. Kirjautumisen jälkeen TE-palvelut ovat ulottuvillasi. Voit helposti asioida juuri silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Kun etsit työntekijää, käytössäsi ovat monipuoliset rekrytointipalvelut vaivattomasti verkossa. Voit tutustua TE-palvelujen asiantuntijoiden tekemiin työnhakijaesittelyihin ja työtarjouksiin sovittujen hakuehtojen mukaisesti. Oma asiointipalvelussa voit helposti seurata yrityksesi avoinna olevien työpaikkojen tilannetta sekä päivittää työpaikkailmoituksia tai poistaa niitä. Voit tutustua myös kymmenien tuhansien työnhakijoiden ansioluetteloihin CV-netissä. Tai voit asettaa itsellesi hakuvahdin juuri sinulle sopivan työntekijän löytämiseksi. Tiesitkö, että oma-asiointipalvelussa voit hakea palkkatukea työntekijän palkkaamiseen? Voit jättää myös palkkatuen maksatushakemuksen verkossa. Muistathan, että palvelun kautta voit myös helposti jättää TE-palvelujen asiantuntijalle sähköisen yhteydenottopyynnön. TE-palvelut sekä yrityksen ja työnantajan oma-asiointipalvelu ovat aina saatavilla. Tartu tilaisuuteen!